Yhteiskuntamme muuttuu koko ajan. Siihen vaikuttavat esimerkiksi maailman poliittinen tilanne sekä yhteiskuntaamme sisältä ja ulkoapäin vaikuttavat ilmiöt. Näiden muutosten tapahtuessa nopeasti myös ihmisen tarve saada mielipiteensä kuulluksi lisääntyy. Sähköinen viestintä ja sosiaalinen media ovat tässä suuressa roolissa. Erityisesti nuoriin pyritään vaikuttamaan negatiivisesti sähköisen viestinnän ja sosiaalisen median kautta. Tällöin riski ääritoimintaan liittymiselle kasvaa erityisen suureksi. Nuoren ihmisen kehityksen vaiheet, oman identiteetin etsintä ja alttius vaikutuksille saattavat johtaa väkivaltaisten ääriliikkeiden ihannointiin. Jos nuori kokee syrjintää, rasismia tai ulkopuolisuuden tunnetta, voivat nämä tuntemukset edistää ääriajattelun sisäistämistä. Ääritoiminnan nimissä tehdyt rikokset kasvattavat suosiotaan, sillä se rohkaisee muita ääriajattelijoita samankaltaisiin tekoihin. Väkivaltainen ääritoiminta vaarantaa myös yhteiskuntamme turvallisuuden. Siksi nuoria tulee valistaa sen vaaroista. Vastuu siitä kuuluu meille kaikille. Älä anna tilaa ääriajattelulle. Valista nuoria ääriajattelun vaaroista. Tunnista väkivaltaan yllyttävät viestit ja vaikuttaminen.